Eduskuntaan nousi vaaleissa tavanomaista enemmän uusia kansanedustajia. Perussuomalaisten vaalivoitto pani paikoista uusiksi yli 40%. Yleensä edustajista vaihtuu vaaleissa kolmannes. Entiset kansanedustajat tyhjensivät päivällä työhuoneitaan, joukossa tappion kärsineitä vihreitä. Puolueen varapuheenjohtajasta tuli nyt työtön työnhakija. Mitkä on tunnelmat? No, jos suomeksi sanotaan, niin vituttaa kuin pientä apinaa. Onko teillä kertynyt paljon tavaraa? No kyllä sitä aika paljon on, kun 24 vuotta on kerätty tähän huoneeseen. Tämä demokratia on pelannut, jätkä on kelvottomaksi havaittu, vaihdettu nuorempaan ja mitäs siinä sitten? Perussuomalaisten ryntäys pani eduskunnan tavallista selvemmin uusiksi. Paikkansa menetti joukko paljon julkisuudessa olleita poliitikkoja, kuten vaalirahakohun keskiössä ollut Marja Tiura ja viestintäministeri Suvi Lindén. Keskustan romahdus oli suurin sodan jälkeen Suomessa nähty vaalitappio. Eduskunnasta putosi myös pitkäaikainen poliitikko, ministeri Paavo Väyrynen. Huonommin ei olisi voinut käydä puolueelle ja minulle henkilökohtaisesti. Väyrynen aikoo nyt keskittyä tilansa Keminmaalla. Meillä on täällä Pohjanrannassa kovin paljon mielenkiintoista tekemistä ja politiikan saralla sitten keskusta lähikuukausina ratkaisee presidenttiehdokkaan ja siinä keskustelussa olen mukana. Keskustan entistä puoluesihteeriä ei vienyt eduskuntaan edes perunoiden jakaminen äänestäjille. Perunat menivät ihan oikeaan paikkaan eli suuhun. Eli ihmiset söivät ja se oli kampanjatuote ja se on hyvä suomalaista ruokaa pitää suosia ja näin se vaaleissa menee aina. Eduskuntaan nousi jälleen ennätysmäärä naisia. No mä iloitsen tietysti kokoomuksen menestyksestä ja siitä, että me ollaan ensimmäistä kertaa Suomen suurin puolue ja todennäköinen pääministeripuolue myöskin. Mutta vähän hämmentää se tulos, että ei oikein tiedä, että mitä tästä seuraa. Alle 30-vuotiaakin pääsi läpi viime vaaleja enemmän. Eduskunnan Kuopus on 25-vuotias turvallisuusvalvoja Oulun vaalipiiristä. Mulla olisi tarkoitus nostaa maahanmuuttopolitiikan ongelmat näkyvästi tapetille. Erään tutkimuksen mukaan tämä maahanmuuttoasia on nuorten miesten tärkein poliittinen teema, johon halutaan muutosta aikaan. Perussuomalainen on myös eduskunnan vanhin, 70-vuotias eläkeläinen Jyväskylästä.